Okay, we're gonna play 3-puck game. Okay, I have 10 shots to score 3 pucks. All right, even though you're 2012, you're gonna get the full 10 shots. All right, so typically I do like 8 and give you guys a little bit of a handicap. But you didn't drive all the way down here to get a handicap, so you're gonna get all 10. First one's a shot, has to be a shot. Then after that, we play it out until I put it in. And then I move on to the second puck. And then I move on to the third puck, right? The second puck doesn't have to be a shot. I just gotta pick up and go. Same with the third, okay? On top of that, we're gonna have Juuso Tuppurainen doing the color commentary as we play. Yeah. So this will be fun. In which language? Finnish, of course. Yeah, just don't curse. Let's go on YouTube. Not too much, at least. There you go. I got one in there. You got one in already. Eka kuti lähtee sieltä yli. Lähtee seuraavaan kulmasta. Mitä tapahtuu? Veikka ampuu. Yrittää putkista. Ei mene sisään. Joutuu hakemaan uudestaan. Tulee sisään pikku harautus sieltä. Ja laittaa sisään sieltä. Sitten toinen läpiajo. Yrittää ja menee sisään veskarin kautta. Ja sieltä kolmas. Katsotaan miten luistelee kautta. On se siellä. Kyllä se laittaa sen. Off his butt and in. 2 goals off the butt and in. The hockey gods were in my favor that one. All right. Game 1 me. 1 pretzel. If you win, I'll do 3 push-ups. We usually do somersaults on the ice. I used to have him do somersaults as a agility drill. You know how we do the Hasek roll? We used to do a somersault into a save. But some of the kids just couldn't get over their heads or over their shoulder. So it just was like, I don't know. Cool. All right. Hasek roll. All right, game 1, Coach C. Ja toinen lähtee. Kuti lähtee siitä, yrittää putkista, ei laita sisään, joutuu kolmasta oikein taas uudet. Mitä tapahtuu? Vähän kyllä yrittää etukulmaa tolpasta. Ei mene, osuu tolppaa. Hakeeko ilmaveiviä? Hakee, pomputtaa. Eikä laita sisään. Joutuu hakemaan kulmasta. Toinen kulma, katsotaan mitä tapahtuu. Tulee sisään muistimen kautta. Vähän takas tuolta ja... Oi, pompottaa sieltä kassari yli. Katsotaan mitä tapahtuu ja... Nice save. Mahtava koppi, upea koppi siitä. En tiedä mitä nyt tapahtuu, kun sä oot toinen sisään. Mutta samalla kiekolla jatketaan. 6. Veikkaa sisään. Ryhtyn kautta ei pysy mukana. Ei pysy kiekko mukana tällä kertaa. We're getting close here. Uutta yritystä. Tulee lähelle ja laittaa sisään varmasti puoli korkein. 2 more. This is 9. Ja kolmas kiekko lähtee sieltä tulemaan. Tulee mitä ottaa taaksepäin ja jälleen se laittaa pompun kautta. Jälleen se laittaa maalivahdin kautta. Ei oo kyllä nyt ollut kiekkojumalat veskarin puolella tänään, mutta ehkä joku toinen päivä. Right at the nick of time. Whew. Pretzel, 1 more. That was a close one. I think I lost count, but I think I was right. You're so lucky today. If anything, I gave him a 1. You're so lucky today. Is it luck? It is. Is it luck? Is it luck? Is it luck when I've done it? What? Is it luck when I've done it multiple times? It is. No. It's just soft pucks in areas you can't see. So you have no idea what it is. And I'm just waiting for the bounce off you. And a lot of times we'll get stuck in like the pants sometimes and it doesn't work out. But then they do this. So all of a sudden I'll be in the back of their pants and be like this. What is it? I'm like, now's the goal. Yeah, like Mike Smith. Yes, exactly. That's right. That was like 15 years ago. Yeah. All right, last game. Ja viimeinen rundi lähtee. Yli. Hakee kulmasta uuden, pyörähtää, jalat ja yrittää kulmaa joutuu hakemaan. Äärän katto tulee sisään, ottaa vähän keskemmälle, vähän enemmän keskelle, tulee suora kuti.
Ihan liru sisään, kannattaa vielä karat sisään. Toinen kiekko läheltä tulee rystyllä yläpelti, on upeeta katsottavaa. Ottaa luistimella haltuun kolmannen luistimen kautta sieltä ja rystyllä sisään. Let's go. Tyly viimeistely. I had to show you some backhand that time. Last pretzel. All right. Awesome job, dude. Okay. Let's recap real quick.